Onko ideoita vai mennäänkö vaan turparullalla kohti aata? Vähän No ehkä en tuonne mä nyt tiedä. Aan eteläpuolella ehkä varmaan. Mä lähdin täältä vasemmanpuoleiselta spawnilta. Ei netti edelleen, eikä halua yhteistyötä harrastaa nähtävästi, se edelleen pomppii jotenkin helvetistä. Joo. Jaha, Centaur tappoi T62 meidän spawnille. What? Se on kiertänyt sieltä, joo, se on kiertänyt sieltä toista kautta sitten. Mä en näe ketään ainakaan täällä flagissa. Mun mielestä tuolta mua kohti yritettiin ampua, mutta mä en nähnyt kyllä siellä ketään. En mäkään. Halo. Hello. Halo, halo. Onks täällä matsi keski? Joo. Oo. No piti kato käydä kaljakaupassa ennen kuin toi emäntä tulee töistä kotiin, niin se ei kerkeä valita. Nyt kun tässä kato puolitoista tuntia aikaa tosta kun vetää sen muutaman bissen, niin ei enää kiinnosta vaikka se vähän sille leopardi. Tässä on leopardi mun edessä, mä jahtaan sitä. Okei, okay. Ja mä ammuin tota typen tosta sun takaas. On kyllä hyvä, kun mä ammun leopardin, niin sit kuolee yksi mies, niin se ampuu minua, niin kaikki kuolee. No se leopardi ajaa sua kohti, se on niinku sun vasemmalla puolella. Joo, täällä on nyt molemmista suunnista mua, mutta... Niin. Mitä helvetti? Tuolta. Ariette, M60A1. Shit, shit. No sekin kuoli heti itsekin. Siellä ihan etelässä, siellä F3:ssa. Tässä on joku tässä suoraan meikä ees. Niin näkyy kartallakin. Just lähden tiedustelemaan sitä. Joo. Mä koukkaan täältä sinne päin. Mä käyn kattoon kuinka täällä aalla on. Mä löysin leopardin. Mä löysin lisää leopardeja. Montako sä vielä löysit sieltä? Kaksi ainakin. Ja toinen on mallia L44. Toisesta mä en tiennyt. Ai, okei, niitä on ihan helvetisti täällä.
melkein yrittää mennä meidän spawniinkin tuolla. Ah, täällä on tällöin joku... japanilainen... tää iso vehje, tää... Hori Productionin tyyppinen. Vai olisiko ne. Tää just se... mikä sitä pitää ampua? No... sun ammuksiin sä pystyt ampumaan periaatteessa ihan mihin tahansa sit. Siis tietysti... sä pääset läpi sen superstruktuurista, niin sulla ei oo sinänsä väliä siinä, niin se tähtää. No edestä se ei oikein otta läpi, mutta nyt se syttyy kyllä palaa ja... niillä oli vissiin Seahawk. Niillä peräsin puuttuu nyt. Menee nyt alas sieltä Seahawk. Noni, kuolihan se. Joo, Horri Production se oli. Jee, silloin. Miks meillä on muuten tällainen laite tuolla? Siellä on varmaan se, että... no vihollisilla on taas lentokone. Joo. Jos yritän katsoa, mikä kone se on. Se on tuolla pilvien seassa vielä. Seahawk se ainakin oli aikaisemmin. Oli Seahawk, mä tapoin sen jo. Joo. Siellä on yksi kone, mikä on... niinku reilu 3,5 kilsan korkeudessa. Okei. Se on joku proppi. Mä lähden tästä alta pois sitten, sieltä tulee varmaan pommia niskaan. Ei, ihan... se yrittää saada meidän tätä Barogania kiinni. Okei. Se oli A7. Tommonen ilmeisesti tutkan näköpiiri ulkopuolelta. Niillä on joku kone, mikä vetää jatkuvaa... aa, niillä on pulkkeristöörön. Pulkkeristöörön, mikä ikinä se pitää. Sain yhden leopardin no. Tosta. Joo, niillä on kaksi fighteria. Pulkkeristöörön ja sit niillä on joku muu. Barogan justiinsa vissiin jii auttais, kun ei halunnut antaa tappoa jollekin. No. Pommia tuli, mutta onneksi meni vähän ohitte. Mä en kyllä ymmärrä, että tää tutka ei taaskaan mun lukita siihen tiettyyn kohteeseen, mikä mä haluan lukita. Mikä tutka? No, AMX-30. Joo, se on ihan perse. Sitten se vaihtaa lennostakin sitä välillä, sillä jos ne lentää ristiin, niin sit se vaihtaa siihen tyliin omaa tai toiseen viholliseen. Tiedän. No, mä silti saanut jo 2 lentokonetta alas sinne. Kestääks teille vielä kauan se? No, meillä on käppi hallussa. Vihollisilla on vielä noin puolet tiketeistä hallussa. Tai tiketeet jäljissä. Tässä puskitaan kyllä jo vähän niitten spawnin suuntaan, mutta... niin kyllä aika tota... Espanjasta asuuslentokone. Aika nopea lentää yhden. Joo. Ihan rauhassa, kun mä käyn tupakilla sitten tämän matsin perään, niin... joo. Joo, se pulkkeristöörin lähti takas baseen. Mut joku kone on tulossa. Se on yksi moottori. Näyttää sitten 109. Satayysihän se oli. No, meillä on ainakin ilmaylivoima. Oh. Mun vaan nyt huono olla täällä. Ainoastaan lentokoneen ainoa on se pulksestöörö, mutta se on baseen mennyt takaisin. Meillä on ties kaikkea meteoria ja tällaista ilmassa. Mä oon yksin täällä. En oo enää kuolin. Niin, mä nähtävästi kuolit. Oliko sulla ilmatorjunta? Mä oon ilmatorjunta. No mä otan tankin sitten. Koht pitää kyllä käydä
ammuksia lataamassa lisää, no. Rupee loppuu. Siinä on se japsi tankki siinä sun edessä. Joo, se Seska 4 mä näin. Mä pääsen onneksi siitä läpi aika helposti. Kyllä. Mä jään tänne käppille istumaan, että jos nyt tupsahtaa tänne, niin saa ikävän yllätyksen. No mä tuun sinne sun seuraks kans, yritän päästä täältä. Sitten tuosta epäsuoraa sinne. Meillä on KV1 täällä. Aa, sit mä Seska 4 on tuossa tien varrella. Eiku, toi oli Leopardi. Meidän spawnin puolellakin oli nähty sitä porukkaa. Joo, mä sain siihen krittiin 2 miehistöä pois. Mut se sai mut korjaa. Mä löysin Stönpanzerin. Mahtavaa. Mä en tykänny ollenkaan sen ideasta, kun se rupes kääntämään itteensä minua kohti. se olisi ikävä, jos se olisi kerennyt laukaseen. No, se onneksi tuli semmosesta käännöksestä, niin se ei olisi millään pystynyt. Aa, se puluksi se Stör on taas ilmassa. Okei, nyt mun on pakko ladattava lisää ammuksia. Tai no, pitää ladata uusi lipas. Mä oon nyt korjannut, mä tuun sinne päin. Tässä lataan uutta lipasta. Onks vihollisella joku toinen kone kuitenkin? Oh! Ahaa, niillä on 2 puluksestööriä. Noni. Homma on vaan se, että mulla on edelleen lippaan lataus kesken. Shit. Se ei onneksi huomannut mun. Se ampui mua. Mulla on lataus vielä kesken. Mä olisin muuten tappanut ton puliksestörrin, ei sitä reippasta. Se ampui mua. Se ei tykänny susta. Nyt sieltä tulee japanilainen pommi. Hei hei. Eiku ei se tiputtanut. Eiku tiputti. Tiputti mun päälle. Se ei huomaa mua. Ei huomannut sua. Jumalan kekkö. Nyt mä otan kyllä ilmatorjunnan mukaan kanssani. Ai, mä sain hittiä, mutta en saanut kyllä tapettua. Mä nappaan ton Mystery 2. Mä nappaan siihen snipit mukaan. Mä sain tuohon Messerschmittin 262 hittiä. Joo, niillä on 2262. Ja sit niillä on toi A6. Näitä on ihan liikaa täällä. Missä se nyt pörrää? No, nyt ne ei pörrä. Täällä... Eiks niillä vielä yksi ollut? On, se on täällä yläpuolella justiin se, missä mä oon. Älä nyt minua kohti ammu, perkele. Sain mä 2 pois. Joo. Ihan hyvä tulos. Ihan hyvä. 3 tankkia, 2 konetta ja... Mä oon kyllä tykännyt mennä tonne tätä alalle reunaa pitkin tonne kylkeen niinku. Joo. Tonne C ja D kolmoseen, neloseen. Kö? Joo, sinne vuorille. Tai niille. Jes, mennään. Mä tuun sinne kanssa. Tässä on vaan paha, että se ketä saa ton B-tyyli ekana, niin voittaa. Niin. Sieltä pystyy apu suoraan toisen spawniin. Tää jää välillä miettiä alamäessä vittu, että minkä vitun vaihteen tää laittaa päälle, niin tää vähän töppää silleen vammasta. Niinku tää jää jumittaa johonkin 39 kilometriä tunnissa, kun tää ei oikein tiedä minkä vaiheen tää laittaa päälle niinku alamme. Sillä mä käytän itse aina välillä, kun mulla on automaatilla, niin mä aina heitän välillä kakkoselle alaspäin. Se lähtee vähän paremmin liikkeelle ja sit kun sen kierrokset nousee RPM tonne jonnekin parin tonniin, niin sit mä vasta vedän taas ylöspäin.
saksalaisilla varsinkin se toimii piru hyvin. Ei ihan yltä arti. Ei ylty, ei. Pitää vähän kattoo, näkyyks niiltä ket... Sieltä jäi L44. Mua tässä oli hienosti ammuttu. Nyt mä heitän Artin A:n oikealle puolelle. Mä menen tähän sun vasemmalle puolelle, tähän vähän paimaan, tähän syvänteeseen. Niillä ompi ainakin yksi helikopteri tuolla puurajassa. Hoveraa otas. 2300 lähtee muuten alas. Just vaihtosuunta. Tuolla on. Okei. Ei oo enää. Mahtavaa. Puskee siin jossain tossa noin sitä mäkeä. KPZ-70. Mulla ei ihan riitä toi depressioni siihen. Siinä on yksi sininen jossain siinä ojassa, että se pitäisi se saada. Mä en kyllä näe sitä KPZ:tää. Nyt tuolla menee Leo. Ne valtaa se. Joku ampuu sieltä A:n takaa tota meidän kopterin, jos toi tuu. Joo, niin on. Mennään sinne päin Aart. Se on siellä syventäessä, ei se sieltä oo tullu ainakaan vielä näytillä, se on. Tässä on hyvä, jos ne, kun ottaa ton P, jos ne myrit sen meinaa saada, niin... No ne otti sen jo. Joo, niin tästä pääsee ammuskeleen kylkeen, jos näkyy. Niin, jos ne meinaa tulla tälle puolelle. Niin. On kaksi konetta, tota... Meidän Seahawkin perässä. No, me vallataan B:tä. Joo, mutta hienosti sävelit, en mä oon kerinyt saatana näkeen, kun yhden ohi menen nopeesti ja se on ollut siinä. Ihan heti ensimmäiseksi se yhden, kun se tuli siihen se alle. Oli nopeesti ammuttu, piru vielä. Se oli hieno. Se on niinku siinä keskellä tietä. Joo, mä koukkaan nyt, kun ei täällä ketään näy. Niin. Mitä mä tähän jää? Ja täällä on joku täällä mun edessä. Tossa. Joo. Jos sattuu, että sä näet sieltä sen. Ei näy, mutta mä näen, jos se meinaa niinku tulla tuon harjun yli. Joo. Perhän se ampuu multa
äijän justiinsa, kun mä... Mä haukuttelen sen tosta ylittensä, saat sen, se on tossa... Tossa noin. Nyt tulee vähän kurkkiin. Joo, mä näin mistä saa... Kaataa puuta nyt. Commanderi, en saanut mitään muut. Sori. Gunnar Horizon on turrattu. No niin, mä otan sen sitten. Se oli siinä. Hyvä. Mä sain sit vielä breachin just ennen kuin sä ammuit. Mahtavaa. Käy vaikka digäppää A nopeasti ja jät siitä läpi ja otat yli pakki. Joo. Ja käyt siinä. Helikopteri tulee sieltä suun musta suhun päin. Siellä on aika kaukana tuolla puuraaja. Joo, mä vedän tänne vähän puitten alle, jos se ei näkis mua. Oot sä krässäs? Hunter 2 tappoi joku. Et säkin omat Tiger H1. Joo. Mitä täällä tapaa? Ota mitä vehkeitä niillä on. Kaivo, se on puskettava täältä pikkuhiljaa. No. Sulla on jo enemmän kuin mulla. Oho, mä luulin, että... Katos, niin onkin. Mä luulin, että sä oot sieltä napsinut jo niitä niin, että... En mä saanut kuin ne kaksi siinä alussa ja sen jälkeen ne kaikki hävisi johon. En uskaltanut enää tulla tälle puolelle karttaan. Panther F. Se kyllä viimeisiä vierää viholliselta, kun pitää tommosilla... Kolme. Jep. No, mä näen yhden. Mä saan kylkeen. Beglet Panzer. Ihana. Ja tuolta oli uusi Beglepanzeri, sillä oli Bomb Protection, niin se tuli suoraan siihen
oli. Spawn and protection. Kyllä. Ei kai siin. Sillä oli yks joku gepardikin siellä. Sekin kuoli. Mä näin jo. Vaan sen tuli. Joku sai sen. No niin, on yksi jäljellä. Kerkeinkö mä heittään pommit sit? Se on lentokone sun takkan. Tai ees. Ees se on. Mihin se meni? Se on sun yläpuolellas. No kun mä heitin noin kaikki panokset, mitä mulla oli äsken. Se on täällä joen päällä. Kiekkaa. Joo, mä näen jo. Sinne meni. Sinne meni. Mä heitän nyt spawnille nää pommit pois. Ei oltu peskuari, mutta ykkösiä oltiin. No juu. No, Blazing the Team 4. Ja mä olen vitonen. Pitää vielä